Petri ja Petri ja. Kokkan historia. Ei vastaa. Ei saatu lupa. Petri, miten maailmankuulu arkkitehti Alvar Aalto liittyy Kotkaan? No, parillakin tavalla. Alvar Aalto voitti vuonna 1936 Karhula ja Iittala lasitehtaan suunnittelukilpailun modernilla lasimallikkovideolla nimeltä Eskimonaisen nahkahousut. Eskimonaisen nahkahousut? Kyllä. Maljakko on sitten tunnettu lähes joka kodista löytyvänä Aalton maljakkona. Karhula lasitehdas valmisti niitä aina toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan asti. Myös Alvar Aallon vaimo Aino suunnitteli Karhulan lasitehtaalle kuuluisen Bölkeblik eli Aino-lasisarjan. Mutta lasisuunnittelu taisi jäädä Aallolla vain muutamaan kokeiluun. Paremmin hänet tunnetaan funktionalistisen arkkitehtuurin uran uurtajana. Näin on. Rakennusteollisuuden piristyttyä 1930-luvun alun vaikeiden vuosien jälkeen Aalto keskittyy arkkitehtuuriin. Aalto palkattiin 1930-luvun puolivälissä suunnittelemaan Sunila osakeyhtiön tehdasrakennukset sekä koko asuinalueen asemakaava asuinrakennuksineen. Mikä tekee Sunilan asuinalueesta niin merkittävän? Sunilan asuinalue oli modernilla arkkitehtuurilla oma-aikansa edelläkävijöitä. Luonnontilaiseen mäntymetsään liuhkomaisesti rakennetut kerros- ja rivitalot ja tehtaanjohtajan asunto Kantola oli paitsi yksinkertaisen tyylikkäitä myös poikkeuksellisen hyvin varusteltuja 1930-luvun mittapuulla. Niistä löytyy muun muassa keskuslämmitys, WC ja puhelinliitäntä. Ja tämän rakennuksen suunnitteli Alvar Aallon pojan poika Pete Aalto vuonna 2000.